paljastaa. Tiedättekö mikä tämä on? Se on kristallipallo tietysti. Jep, kristallipalloilla voi tehdä kaikkea hauskaa, niin kuin katsella menneisyyteen ja tulevaisuuteen ja sitten toisiin paikkoihin. Ainakin elokuvissa. Mutta niin kuin tavallisia nämä kristallipallot onkin tällainen niin kuin oikeassa elämässä, niin samanlaisia ne on kyllä kuvauspaikoilla, että niihin tarvii nämä kuvat laittaa jälkeenpäin. Tänään me katsellaan tuossa nopeasti vähän, että miten mä laitoin tuossa meidän videoelokuvassa jaksossa numero 3, Bring Me the Blood of the Werewolf, tämmöiseen kristallipalloon kuvan. Siinä on muutama otos, käydään se yksi klippi tuossa läpi. Niin, se ei ole kauhean monimutkaista ja käytetään After Effectsia siinä pääasiassa ja vähän Photoshopia. Niin, pitäisi kyllä syntyä niin siellä kotonakin tämä efekti ihan niin kuin, tästä voi ehkä saada niin kuin ajatusta, että miten tämmöisen voisi toteuttaa. Ja toki tämän voi tehdä tosi monella muullakin tavalla, mutta näin mä sen tein ja nyt mä kerron sen tarkemmin. Tarkoituksena oli siis laittaa tuohon kristallipalloon kuva. Ja aloitetaan sillä, että otin yhden freimin siitä After Effectsissä ja vein Photoshopiin. Nyt mä sitten rajaan sieltä Photoshopissa tämän pallon alueen. Rajaan sen uudestaan, koska tein nyt virheen tossa. Nyt mulla on siis pelkästään näkyvissä tuossa se alue, missä se kuva voi näkyä. Sitten mä tuon sen takaisin tonne After Effectsiin. Sen jälkeen mä otan tämän leijerin, missä mulla on se kuva, mitä mä haluan, että siellä pallossa näkyy, ja pistän sen sinne alemmas. Sitten mä träkkään ton pallon liikkeen koko kohtauksen ajan. Liitän sen träkkäysliikkeen siihen maskiin, eli siihen, mikä me tehtiin Photoshopissa. Sen jälkeen myös toi taustalla oleva video on träkättynä tai linkitettynä siihen päälle, ja sitten käytetään sitä niin kuin maskina. Ja lopuksi vähän pyöristellään noita maskin reunoja, tehdään tuommoiset gradienttireunat sinne ja siirrellään toi ukkelin pää vielä paikalleen. Ja ihan viimeisenä työvaiheena mä tuohon lisäsin pienen pyöristyksen tuonne Spherifyn tuohon taustakuvaan, että se näyttäisi vähän venyneeltä pallomaiselta. Ja nähdään, että tällainen siitä nyt sitten tuli. No niin, semmonen siitä efektistä tuli. Kattokaa ihmeessä toi leffa, niin näette sen äänien kanssa ja myös ne muut efektit, mitä mä siihen tein. Tuossa on linkki tuossa alla. Elikkä tämmöstä tällä kertaa. Ensi kerralla sitten paskarrellaan taas jotain ihan muuta. Moro.